Hei, hyvää päivää vaan meidänkin puolesta ja kiitoksia Palopäällystöliitolle, että saatiin tämmöinen tietoisku tulla teille pitämään. Mun nimi on Mykkäsen Teemu ja toimin tässä perähankkeessa ohjelmistosuunnittelijana. Ja tässä vieressä on sitten Purasen Maija, hän voi kertoa sitten omasta tehtävästään vähän tarkemmin tuossa kohtaa. Mutta tässä nyt on tarkoitus vaan nopeasti kertoa vähän niin kuin, mitä tämä hanke sisältää, mitä tässä on tulevaisuudessa edessä. Ja oikeastaan tällä sapluunalla mennään eteenpäin. Mutta Maija, olepa hyvä. Joo. Tuossa vilahtikin äsken tuo meidän hankkeen nimi. Eli kokonaisuudessaan tuo on tuommoinen nimihirviö, mikä tällä hankkeella on. Käytännössä me puhutaan perähankkeesta. Me ollaan jaettu tämä hanke kolmeen eri vaiheeseen. Pilottivaihe oli meillä Keski-Suomessa. Käytiin siellä läpi tämmöisiä niin kuin kartoituksia, riskikartoituksia. Teemu loi siihen tämmöisen ykkösversion tietojärjestelmästä. Kakkosvaihe on kehittämisvaihe ja nyt eletään sitten kolmosvaihetta. No niin, eli tavoitteenahan tässä tosiaan on siis se, että pelastuslaitoksen palvelukykyä pystytään parantamaan järjestelmällisen riskien arvioinnin ja käsittely- ja hallinnan kautta. Ja tietenkin se, että me pyritään luomaan tässä tietojärjestelmää, joka niin kuin yhdistäisi pelastustoimien yleisesti toimintamalleja. Lähinnä tuodaan vähän oman tyyppistä tapaa toimia vähän niin kuin koko maan laajuisesti, ettei taas pyörittäisi vaan niiden omien hiekkalaatikoiden ympärillä. Ja tietenkin tämähän nyt on niin kuin todella tärkeä osa sitä, että miksi me tässä vieläkin ollaan ja muuta, niin tämä palosuojelurahaston tuki tälle hankkeelle, joka on sitten saanut tämän sitten sille tasolle, että me on päästy sitten valtakunnallisesti tämän jalkauttamaan hyvillä mieliin. Joo, ja mukana meillä on tällä hetkellä tämmöinen kasa pelastuslaitoksia. Toivottavasti ne, kenenkä nimi ei tässä ole, niin on täällä nyt kuulolla, että me toivottaisiin teille tietysti yhteydenottoja. Tuossa noin 8 ensimmäistä on meidän kehittämistyössä mukana olevat laitokset, eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että heiltä on semmoinen 1-2 henkilön edustus meillä ohjausryhmänä, ja heidän kanssa käydään niin kuin keskustelu, että mihinkä suuntaan sitä viedään, sitä järjestelmää. 11 laitosta me ollaan koulutettu tähän mennessä, ja nuo loput, mitkä tuolla alapuolella on, niin odottaa omia koulutuksiaan. No mikä tämä tietojärjestelmä sitten sinänsä, niin tässähän nyt on lähtökohtana ollut se, että me tuotetaan järjestelmä, joka on helppo ja selkeä käyttää, niin kuin kaikkien tietojärjestelmien nykypäivänä pitääkin olla. No se, että me on yritetty saada semmoista avoimuutta ja vuorovaikutuksellisuutta tähän mukaan, niin on ollut sitten lähtökohtana heti alusta alkaen. No totta kai järjestelmällinen, looginen, nämä nyt on tämmöisiä peruskäsitteitä tietojärjestelmillä, mitä pitää nykyisen niiden sisältää. No tämä käytännössä, että me saataisiin tämä järjestelmä jalkauttaa koko valtakuntaan, se on tällä hetkellä, niin kuin tuossa edellisessä listasta oli hyvä katsoa, niin aika hyvällä tasolla. Vielä haluttaisiin tosiaan ne 5-6 laitosta, mitä siinä ei ollut mukana, tähän sitten järjestelmän käyttäjiksi myös. Lisäksi sitten pelastusopiston kanssa meillä on ollut sitten keskustelua ja sinne päin ollaan oltu yhteydessä ja se on tässä sitten lähdössä myös omalta osaltaan sitten ehkä kehittäjänä ja sitten käyttäjänä mukaan tähän järjestelmään sitten. Ja se meillä on tässä niin kuin ollut ennen kaikkea niin kuin tavoitteena, että tämmöinen yhtenäinen toimintamalli, yhtenäinen järjestelmä tuottaisi meille sitten laadukasta ja valtakunnallista tietoa hyvin niin kuin yksityiskohdallisesti, mutta myös sitten niin kuin laajemmalla skaalalla, että me saadaan sieltä sitten ehkä tulevaisuudessa 5-10 vuoden päästä erilaisia työturvallisuuteen liittyviä trendejä esille, että jos sieltä rupeaa erilaista asioista nousemaan joka puolen laitoksista esille jotain asioita, niin me pystytään tämmöisen järjestelmän kautta sitä sitten seuraamaan. Ja itse asiassa tuossa, mitä äsken puhuttiin esimiestyöskentelystä, niin tässä voisi olla tietty työkalu myöskin sinne esimiespuolelle.
Mutta hieman tästä tietojärjestelmän rakenteesta lisää. Eli tämähän toimii siis internetissä pilvipalveluna. Ja pyritty testaamaan kaikilla eri alustoilla, tietokoneet, tabletit, mobiililaitteet yleisesti. Eli pystyy sitten myös hyödyntämään näitä siinä mukana. Ja käytännössä tämä tietojärjestelmä jakautuu sitten kolmeen osioon. Eli on tämä niin kuin suojattu tietojärjestelmä, joka niin kuin on käytännössä tarkoitettu työsuojeluorganisaatioiden työkaluksi alustavasti. Totta kai siinä on myös muita toimijoita aina pelastuslaitoksesta mukana, mutta pääkohta heillä on kuitenkin siinä työsuojeluorganisaatioissa. No sitten on tämmöinen osa, mikä sitten on niin kuin oman pelastuslaitoksen kohtana, eli kaikilla pelastuslaitoksen työntekijöillä olisi sitten mahdollisuus käydä katsomassa niiden esimerkiksi riskikartoituksien tuloksia, mahdollisia vaaratiedotteita niin sanotusti, tai turvallisuustiedotteita, mitä on tullut esille maanlaajuisesti tai sitten meidän oman pelastuslaitoksen sisällä. Ja sitten totta kai julkinen osio, mihin sitten pystytään tuottamaan jonkunlaista lisäarvoa ehkä niin kuin valtakunnallisesti, eli voitaisiin olla myös semmoinen edelläkävijä organisaatio ja näyttää, että meillä tämmöisellä tasolla on meidän työturvallisuus pelastustoimessa. Jos me sitä yritetään muita vaatia, niin miksi me itsekin myös sitä voitaisiin antaa sitten muille. No totta kai käyttäjätasoja järjestelmissä on moneen tasoon sitten, ja ne tosiaan jakautuu sitten käyttötarpeiden mukaan. Joo, ja sitten me voitaisiin oikeastaan vähän katsoa noita sisältöelementtejä, että mitä tässä niin kuin on. Me ollaan puhuttu tässä nyt riskikartoituksista, ja tämä on se, millä tämä järjestelmä jalkautetaan. Eli käytännössä me opetetaan tämmöisellä peräkoulutuksella niin tämän riskikartoituksen teko tuonne järjestelmään. Meillä on siinä 4 tuommoista pääkohtaa. Nämä itse asiassa on ihan täysin samat kuin mitä löytyy pelastusarvista, työterveyslaitoksen tekemä tämmöinen lomakkeisto. Ja sen verran tähän on tullut lisää, että meillä on kaikki 5 henkilöstöryhmää, mitä pelastuslaitokselta löytyy. Eli aikaisemmin silloin Keski-Suomessa me tehtiin pelkästään pelastuksen puolelle. Huomattiin, että tarvitaan ensihoitoon omansa toimistohallinto, onnettomuuksien ehkäisy, porukka myöskin. Joo. Ja päätettiin sitten, että nämä samat 5 kohderyhmää on myöskin siinä kiinteistön osalta. Ajoneuvot on yksi tärkeä kans tommonen kartoituksen kohde. Ambulansseille esimerkiksi luotiin ihan omat riskikysymyksensä. Eli niitä pystyy kohdentamaan. No, pelastus- ja ensihoitotehtävät, nekin tulee tähän. Meillä on vielä pikkasen se vaiheessa, että minkälainen näkymä siinä tulee olemaan. Mutta käytännössä ajatus on se, että nämä on tämmöisiä yhteisessä käytössä olevia riskejä, riskiarviointeja, joihin sitten laitoskohtaisesti vastataan. Eli tämä säästää laitoksilta sitä päällekkäistä työtä, eli meillä on yksi tietokanta siellä. No joo, tässä on vain yksi kuvankaappaus. Täällä erilainen määrä on riskikategorioita ja riskikysymyksiä, ja nämä nyt on vain siitä otettu pieni esimerkki järjestelmästä. Ja tässä taas sitten tuosta riskikartoituksesta tämmöinen näkymä, millä tavalla niitä sitten miehistön kanssa kartoitetaan. Eli jos toimintamallia vähän tässä on ajateltu, niin tämähän tarkoitus olisi toteuttaa niin, että me otetaan aina henkilöstö tai jonkun tietyn paloaseman miehistö yhteen tilaan, ja heidän antamat vastaukset sitten kirjataan tänne järjestelmään suoraan tai heijastetaan sitten nämä sama lomakkeisto tuonne eteen ja kirjoitellaan heidän antamat vastaukset suoraan. Eli me samalla osallistutetaan sitten se miehistö siihen ja henkilö niin kuin tähän kartoitustyöhön mukaan. Eli ei jää kenenkään yhden henkilön sitten vastuulle ainoastaan se työ siinä taustalla. Joo. Sitten yksi tämmöinen tärkeä elementti, mikä tuohon riskikartoituksiin tulee, niin on tämä Esa Nurmelan opinnäytetyöstä otettu lomake, mikä pyritään nyt saamaan sitten tähän järjestelmään sillä lailla, että
työvuorot pystyy heti keikan jälkeen, tai miten se nyt sitten alueittain päätetään, että milloin se tehdään, niin antamaan omat kommentit, miten se meni se keikka. Tämä on ilmeisesti pikkusen muuttunut nyt, Esan kanssa just juttelin, mutta että ajatus on tämä, että hyvin yksinkertaisella nopealla merkinnöillä saadaan esille sieltä hyviä asioita ja niitä kehitettäviä asioita. No tämän lisäksi sitten tähän tietojärjestelmään on sitten tuon ensimmäisen tai riskiarvioinnin tai riskikartoituksien lisäksi sitten yhtenä osa- tai sisältöelementtinä on sitten toimintamallit, työohjeet ja asiakirjat. Eli käytännössä se tarkoittaa tämmöistä asiakirjakirjastoa, jossa voidaan jakaa erilaisia asiakirjoja eri muodoissa ja se jako tapahtuisi niin kuin paikallisesti yhden pelastuslaitoksen sisällä tai valtakunnallisesti. Eli tässä esimerkkinä olisi se, että jos vaikka nyt paljon puhuttanut ensihoidon kohdanneet uhkatilanteet omilla keikoillaan. Tällä hetkellä varmasti jokainen pelastuslaitos on jonkunlaisen ohjeistuksen näitä ensihoitotilanteita tai vastaavia tilanteita myöten tehnyt. Nyt sitten jotkut laitokset on tietenkin kysellyt, kun tietävät muista laitoksista hyviä tuttuja, niin että mitenkäs te olette tämän asian tai ohjeistanut. Niin nyt olisikin sitten yksi paikka, mistä näitä samoja asiakirjoja voisi käydä katsomassa ja sitä kautta saada se tieto niin kuin jalkautettua muuallekin, ettei taas niin kuin kaikki laitokset tekisi niin kuin omaa ja pelkästään niin kuin omaa itseään ajatellen, vaan kuitenkin samaan asioiden kimpussa koko ajan pyöritään. No sitten tähän mukaan otettaisiin tuo poikkeama raportointi. Me joutuu sitä tietyllä tapaa vähän rajaamaan, mutta ensisijaisen tärkeänä asiana on pidetty turvallisuustiedotteita. Eli jos esimerkiksi meillä Keski-Suomessa tai joku muu jossain muulla laitoksella huomaisi, että vaikka joku laite ei toimi oikein tai siinä on jotain vikoa ja hän voisi tänne perään käydä tekemässä turvallisuustiedotteen, että tämmöisessä käytössä tämä ikäinen laite ja tämä merkkinen laite on tuottanut meille tämmöisiä vaaratilanteita, että tarkistakaa omat laitteenne, onko tämmöisiä teillä käytössä, jolloin siitä saatetaan säästyä monilta tapaturmilta tai muilta vastaavilta sitten jatkossa. Ja toisena tämmöisenä osana sitten olisi tämmöinen kehitysehdotukset, turvallisuushavainnot osio, mihin sitten taas pelastuslaitosten oma henkilökunta voi käydä sitten ihan sitä palomiehestä tai johtoportasta lasti tuomassa omia havaintoja, että hei, me huomattiin tämmöisiä ongelmia, ja tänne järjestelmään, kun se saadaan nähtäville, työsuojeluorganisaatio saa sitä välittävästi ilmoituksen, ja se saadaan se asia vietyä sitten sitä kautta eteenpäin. Sitten on vielä tämä vaaratilanteet, eli niin sanotusti vanhalla termillä, jos puhutaan, niin läheltä piti tilanteet. Me on yritetty vähän päästä sitä läheltä piti sanasta pois, koska se vähän jollain tavalla on tällä hetkellä muotoutunut vähän semmoiseksi negatiiviseksi muodoltaan. Eli saataisiin vähän niin kuin esille niitä vanhoja läheltäpititilanteita, eli niitä vaaratilanteita, mitä siellä oman työaikana tapahtuu. Tämän ajatuksena olisi, että se olisi mahdollisimman yksinkertainen, mahdollisimman helppo siinä mielessä, että sille perustyöntekijälle ei tarvitsisi kuin tyyliin otsikkotasolla ja muutamalla sanalla kirjoittaa sinne kuvausta, mitä on sattunut, missä tilanteessa ja niin edelleen, jolloin siitä jäähän pois se niin sanottu suurien lomakkeiden täyttäminen heti alkuun. Ja kun täältä järjestelmästä saadaan taas työsuojeluorganisaatiolle sitä tietoa, että tämmöinen tilanne on ollut, no hän pystyy sitten esimerkiksi työsuojeluvaltuutettu, työsuojelupäällikkömään sitten katsomaan, että onko meillä tarvetta tämän asian kanssa mennä eteenpäin, että tehdäänkö siitä tarkempi, pisempi selvitys sitten muualle. Eli tämä on niin kuin tässä ollut se lähtökohta. Tapaturmat on semmoinen ongelmatapaus tällä hetkellä. Niistä menee kuitenkin, jokainen pelastuslaitoksella on oma tapansa toimia niiden tapaturmien kanssa, miten niistä ilmoitetaan vakuutusyhtiöille. Keskuskunnat tietenkin aiheuttaa sen oman ongelmatilanteessa siinä myös, eli jokainen kunta on vaatinut vähän omalla tavallaan sitten sen toimintamallin toteuttamaan. Ja tämän hankkeen tiimoilla me ei välittömästi tähän tapaturma-asiaan pystytä ottaa vielä kantaa, mutta siinä on selkeästi semmoinen jatkon ajatellen sitten, niin saataisiin sitten yhteen paikkaan myös ne mukaan sitten siltäkin osin. Joo, ja noihin palikoihin, mitä äsken niin kun käytiin läpi, eli se riskikartoitus,
asiakirjat ja poikkeamaraportointi, niin käytännössä se on ihan pelastuslaitoskohtainen asia, että mitkä toiminnot te haluatte ottaa sieltä käyttöön. Eli esimerkiksi jos teillä on joku hyvä järjestelmä jo poikkeamaraportoinnille, niin tätä ei ole pakko käyttää siltä osin tällä järjestelmässä. Eli hyvin joustava niin kuin sen suhteen. Joo, sitten tästä peräjalkauttamisesta, että miten tätä niin kuin oikein viedään eteenpäin. Käytännössä me ollaan järjestetty semmoinen 6 tunnin koulutus. Ja osallistujia on ollut noin 10 henkilöä per pelastuslaitos. Ja me ollaan siinä sisältönä ihan käyttökoulutettu sen tietojärjestelmän käyttö. Ja tietysti annettu kaikki hankkeen taustat ja missä se nykyään menee ja mikä se visio on, että mitä se tulee sisältämään. Ja kuten äsken jo tuossa sanoin, niin tämä riskikartoitusosio on se, että millä me ajetaan tätä läpi tätä järjestelmää sinne valtakunnan tasolle, eli sinne pelastuslaitoksille. Joo. Käyttäjiä perässä on tällä hetkellä tuo vähän vajaa 200 henkilöä, että se kertoo jo aika hyvää kieltä siitä, että tässä on 1/2 laitoksista nyt mukana ja siellä on 200 henkilöä jo melkein. Pääasiassa työsuojeluihmisiä, asemavastaavia ja niin edelleen. Mitä on nähty tarpeelliseksi, että kenenkä pitää päästä tänne järjestelmään. Ja jalkautumisen toimintamallit on vielä muotoutumassa, että me saadaan nyt tällä hetkellä niin kuin meille päin tietoa siitä, että millä tavalla ne käytänteet siellä oikein menee, että miten esimerkiksi toimitaan sopimuspalokuntien kanssa. Joo. No sitten perään tulevaisuudesta jokunen sana, eli me oltiin ajateltu se sillä lailla ihan alun perinkin ja ohjausryhmä myöskin, että tämä on tämmöinen työsuojeluorganisaatio ylläpitämä ja kehittämä työkalu. Että vuosittain esimerkiksi näissä työturvallisuusseminaareissa mietittäisiin tätä, että onko tämä perään sisältö, toimivuus se, mitä se pitää olla. Ylläpitokustannuksiltaan tämä on meidän mielestä aika edullinen, jos vertaa näihin muihin tietojärjestelmiin. Käytännössä voitaisiin heittää semmoinen luku niin kuin ilmoille, että tulevaisuudessa noin 2000 euroa maksaa per vuosi. Per pelastuslaitos. Niin, per pelastuslaitos. Ja Teemu on pyrkinyt luomaan tämän sellaiseksi tämän järjestelmän, että mahdollisimman pitkälle pelastuslaitoksen sisällä pystytään määrittämään asioita. Eli ei välttämättä tarvitse olla meihin yhteydessä aina, vaan niin kuin se hallinnointi hoituu aika näppärästi myöskin siellä pelastuslaitoksen sisällä. No sitten perään tulevaisuudesta, että mikä kumppanuusverkoston rooli tulee olemaan, mikä ministeriön rooli tässä tulee olemaan. Se tuossa saatiin selville vähän aikaa sitten, että näillä mennään, että Keski-Suomen pelastuslaitos omistaa tämän järjestelmän ja muut on asiakkaita. Mutta että varmaan tämä jatko sitten selkenee vähän myöhemmin. Jatkohanketta me nyt tällä hetkellä justiin mietitään että todennäköisesti haetaan myöskin, että tässä on semmoisia elementtejä nyt olemassa, että tarpeellisuus olisi tälle jatkohankkeelle. No joo, oikeastaan tämän enempäähän meillä tässä ei sisällöllistä asiaa ole. Käykää tutustumassa meidän sivustoon peranet.fi osoitteessa. Siellä on tarkemmin kerrottu tästä hankkeesta, tästä tietojärjestelmästä, sen sisällöistä. Meihin voi olla ehdottomasti yhteydessä, ketä nyt on semmoisia, jos laitoksen edustajia, kellä ei vielä peräjärjestelmä ole käytössä, niin rohkeasti voi soittaa. Me voidaan esitellä tämä järjestelmää tarkemmin, kertoa mitä se sisältää, miten se toimii. Mukaanhan tähän saa lähteä tällä hetkellä ihan siinä, missä kuka haluaakin. Eli liittyminen ei ole ihan maksutonta. Käyttökustannukset jatkossa tosiaan muotoutuu vielä, mutta en usko, että sekään on kenenkään tai millekään pelastuslaitokselle niin kuin kynnyskysymys.
Mutta tässä vaiheessa me oikeastaan voitaisiin kiittää ja vetäkää hihasta, jos on jollakin jotain kysyttävää, niin tuossa voidaan jutella lisää sitten tarvittaessa. Joo, kiitos.